Aivan mahtavaa päivää kaikille, se on Finn Arskats täällä, ja nyt meikä olisi tämmönen jälkiselostus, missä meikä kertoo meikän top 3 tämmöstä puhelinpeliä, mikä saa niinku tabletille ja puhelimelle, kyllä te varmaan ymmärrätte. Ja tuota, tässä taustalla pyörii jotakin, mie en tiedä yhtään mitä siinä pyörii, mutta titkisesti te varmaan näette mitä tässä pyörii. Mutta kumminkin, mennään suoraan tähän jälkiselostukseen, eli ensimmäisenä meikän, tai aloitetaan vaikka kolmannesta, eli kolmantena pelinä, tai mitä mulla on puhelimessa. Mulla on siis puhelimessa 3 peliä ja ne on meikän top 3 listoilla. Eli viimeisenä on tuota, semmonen kuin Piano Tiles. En tiedä tuota, onko se just se sille nimellä, mutta se on vähän samantapainen kuin tuo Don't Tap the White Tiles tai joku tuo sinne päin tuo nimi. Eli tää on tämmönen perus, jossa pitää niinku osua vaan näihin, olikohan se nyt näihin mustiin osioihin. Ja tuota, se koko ajan nopeentuu. Tässä on eri tämmöisiä pelimuotoja, missä voi pelata. Ja sitten, tuota, minä voisin antaa arvosanaksi sille tuota, koska se on kumminkin kolmantena, niin olisiko 3/5, koska tuohon kuuluu, tuota, tuo niinku viihyttää joskus, ja joskus tuo on aivan saatanan paska peli, että ei tuota aina pelaa, mutta ihan niinku harvoin nykyään pelaan tuota. Ja sitten toisena olisi Geometry Dash. Eli monet on varmaan pelannut tätä ja saattaa pelata vieläkin, mutta meikä on todellakin kyllästynyt tähän. Ja jos haluatte tietää ja olette pelannut tätä Geometry Dashia, että mitä kenttiä mie on päässyt, koska mie on aivan saatana varma, että tuonne kommentteihin tulee, että mitä kenttiä sä oot päässyt, kerro, meikä on päässyt varmaan kaikki. Tai meikä on päässyt kaikki, vähän sä oot nössä, jos et sä oot päässyt kaikkia. Niin meikä on siis aika paska tässä pelissä ja meikä on tuota, päässyt Stereo Madnessin, Back on Trackin, Polar Geistin, Dryoutin, Base After Basein, Can't Let Go on 86%, Jumperi on 88%, Time Machine 69%, Cycles tai tää Cycles on 75%, X-Step 84%, Clutterfunk 41%, Theory of Everything 75% ja Electroman Adventures on 70%. Ja sitten tää viimeinen, tää uusin kenttä on Electrodynamics, ja siitä me on päässyt 28%, se on aivan jumalattoman vaikea. Ja sitten me on päässyt tietenkin noita jotenkin DLC-mäppejä noista vielä, mutta niitä nyt en jaksa alkaa sanomaan. Ja tuota, laittakaa ihmeessä vaan kommentteihin, jos olette päässyt nuo kaikki kentät, että aika monet on varmaan päässyt, ja niin kuin sanoin, että me on aika paska tuossa pelissä, niin mien todellakaan osaa vettää noita kaikki, että mulla hikoaa niin käy, jos me pääsen esim. Jossakin Theory of Everythingissä ihan saatanan pitkälle, että me mitenkään voi päästä sitä, ja se on mulle aivan saatanan vaikea kenttä. Ja sitten viimeisenä, tai niinku ekana periaatteessa, niin olisi tuota, tää Boom Beach, eli moni varmaan tietää sen pelin, se on samanlainen suurin piirtein kuin tuo Clash of Clans, eli siinä on tämmönen, siinä ei ole semmoista omaa kylää, vaan siinä on semmoinen oma saari, ja sinne tuota, pitää niinku laittaa kaikkea tämmösiä, tuota, semmosia niinku, vittu kun mä en nyt muista mitä ne on niinku nimeltään, näitä kaikkia, sitä pitää niinku suojata tätä omaa baseä tässä periaatteessa, ja sitten tänne laitetaan kaikkea tämmösiä sniper towereita ja machine gun juttuja ja tuota, näin. Ja siis tää on erittäin koukuttava peli, ja tuota, meikä on tässä Boom Beachissä levelillä 23, ja victory pointsia mulla on 68, että tuota, se on ihan hyvin meikälle. Mie pelaan tätä melkein joka päivä, että tää on niin hyvä peli ja niin koukuttava, että tätä kyllä jaksaa pelata. Ja ite mien tykkää todellakaan tuosta Clash of Clansista, enkä tuosta Heydeistä, se on samalla tekijältä tuo ne kaikki pelit, eli tuolta Supercelliltä, niin mie en todellakaan tykkää Clash of Clansista enkä Heydeistä, että ne on kaikki ihan paskoja. Mie en joskus pelannut Heydeitä, kun mulla oli tabletti, mutta enää mulla ei ole sitä tablettia, tai mulla on se vieläkin, mutta sitten meni se näyttö paskaksi, niin ei voi mitään kumminkaan. Ja Clash of Clansia mä oon joskus pelannut, mä oon päässyt ehkä kakkoslevelillä ja mä oon poistanut sen, koska se on aivan saatanan turha peli ja mä en todellakaan niin kun jaksa pelata sitä. Mutta Boom Beach on siis meikän suosikkipeli tällä hetkellä puhelimella. Että laittakaa ihmeessä kommentteihin, millä levulla te ootte Boom Beachissa, jos te pelaatte, paljon teillä on victory pointsia ja näin. Että mulla on hirveästi kiinnostaisi, koska meikä tykkää tosta Boom Beachista aika runsaasti, niin laittakaa ihmeessä se kommentteihin. Ja toivottavasti tykkäsitte tästä kommentarista. Vaikka te ette ole pelannut noita pelejä, niin menkää ihmeessä tuota lataamaan ainakin tuo Boom Beach. Sitä meikä suosittelee kaikista eniten. Että se on niin koukuttava peli, että se kannattaa oikeasti ladata. Ja sen saa nykyään Androidillekin. Eli se on eka tullut iOSille, eli iPhoneille tuota niin. Ja nyt sen saa tuota Androidille kanssa, että tuota kannattaa ihmeessä ladata.
Ja näin, mutta mulla on tällä kertaa enempää, että me nähdään varmaan seuraavassa videossa ensi kerralla, että se olisi morjens!